Nyt on Pampula kuule puhdasta tilaa tuolla lattialla. Nyt päästäis kuule laittamaan näitä pumppusysteemiä tuonne. Mitäs sanot? Häh? Ja että sinä voit laittaa. No niin, ei muuta kuin tuumasta toimeen sitten vaan. Nyt kun mä laitoin näitä letkuja kiinni tässä, niin tää on sen verran tiukka tämä toinen, että mä käytin fairia siihen. Nyt mä toki saan tuon pään irti vielä, niin mä saan nuljautettua tuonne nuo klemmarit. Mutta fairi on erittäin kätevä konsti tuo. Näin. Vai mitä? Nyt sitten 10 000 mittauksen jälkeen mä tulin siihen tulokseen, että tämmönen levyratkaisu on paras. Eli nyt mä oon leikannut tänne kumipätkät, tuonne tullut nuo klemmarit seuraavaksi. Ja mä oon nyt hieltanut näistä sisältä, kiristänyt ne näihin. Ja nyt mulla on sähköliitännät täällä oikein päin. Ja nyt mä oon mittailu, että tää pitäisi olla aika lähellä oikeaa ratkaisua, mikä mun kannattaa tuonne laittaa. Ja nyt me aiotaan vielä nipsun kanssa hitsata tämä rauta toisiinsa kiinni. Vaikka ehkä olisikin järkevämpää tehdä yhtenäisestä, mutta me nyt teemme näin. Ja multa nyt puuttuu vielä ne kumisysteemit tuolta, mutta mä hahmottelen ne, mä pistän nippusitoilla tämän tähän kiinni ja sen jälkeen mä käyn sovittamassa tätä tuonne auton alle. Sitten mun täytyy kun kaupasta tuoda nuo kumisysteemit tuonne väliin, ruuvata tuo tuonne auton pohjaan ja se on siinä. Ja tämmönen reikälevy, niin se jättää nyt mulle mahdollisuuden sitten, että mä voin tähän tehdä vielä suojakoteloa päälle, jos mä haluan siihen jonkun verran suojaa, koska aika laillahan tuolla lumi ja sonta lentää alla. Mitä Nipsu luulet? Pitäisikö meidän pistää videohommat niin kauaksi aikaa tauolle, että Mersu on valmis? Vai mitähän mieltä nuo katsojat on? Haluaisikohan ne, että me jatketaan samalla tyylillä kuin tähänkin asti? Häh? Nyt ne on siihen sidottu ammattitaitoisesti kiinni. Nyt mä käyn sovittamassa tätä systeemiä tuonne auton alapuolelle, että tuloko nämä kuinka häjysti väärälle pituukselle, pitääkö mun siirtää tätä, että se tulee lähemmäksi ja katsotaan. No niin, mä sommittelin tuota tuonne auton alle ja oikeesti tuo näyttää tosi hölmön näköiseltä systeemiltä, mutta se on oikeasti ihan sairaan hyvän näköinen tuolla auton alla. Se tulee olemaan oikeasti ihan hyvä tuolla. Mä luulen, että se tulee toimimaan ihan hyvin. Ja koska tuohon pystyy nyt tekemään kotelon vielä päälle, jos haluaa. Ja mä luulen niin, että mä haluan varmaan tehdä. Mutta nyt mä en ole tässä kauheasti muuta oikein näkyvää valmista saanut aikaiseksi. Mutta mä oon joutunut suunnittelemaan pikkusen noita vesiletkujen liittimiä tänne taakse, koska täältähän puuttuu nuo jäähdytinnesteet tästä takamoottorista vielä, ja tuolla on letkuja irrallansa, sinne tullut noita modifioituja letkuja ja painesäiliöitä, ja tuonne samaan tilaan tulo näitä takamoottorin sähkötarvikkeita, niin mulla on nyt pikkusen siinä mennyt aikaa, että mä oon niitä nyt pähkäillyt tuossa, että kuinka nuo saadaan tuonne oikein nätisti menemään, mutta eiköhän se tästä. Me kiitämme, pysykäähän kanavalla ja muistakaa katsoa, kun kissat lötköttelee.